Olen Jarmo Kastel, Delva Oyn toimitusjohtaja. Ja Delva Oy tekee metallin 3D-tulostusta täällä Moreenin alueella. No meillä on täällä tietysti erittäin hyvät nuo logistiset palvelut. Me lähetetään kuitenkin kappaleita ja tavaroita aika paljon maailmalle, useita lähetyksiä viikossa. Logistisesti tämä on varsin kätevä myös asiakkaille. Ollaan tässä Kymppitien ja Kolmostien risteyksessä, jolloin asiakkaidenkin on tänne hyvin helppoa. Näihin samoihin tiloihin tultiin silloin 2019 tammikuussa. Nyt ollaan laajennettu sitten viime kesänä, eli 25 kesällä otettiin vielä vähän lisäalueita tuossa. Meillä on nyt tullut näitä tulostuslaitteita lisää. Toimintamme on mukavasti laajentunut ja kasvanut ja tulee kyllä tietysti jatkossakin tässä kasvamaan. Kaupungin kautta saimme hyvän mahdollisuuden tulla näihin tiloihin ja kaupunki on ollut meillä mukana tässä kasvamassa, tilojärjestelyjä suunnittelemassa ja myös avustamassa sitten erilaisissa rahoitus- ja muissakin tärkeissä asioissa. Pääsyy, minkä takia Hämeenlinnaan sitten lopulta kuitenkin asetuimme, niin oli nämä logistiset edut, että olemme tässä erittäin keskeisellä paikalla meidän asiakaskuntaa ajatellen, erityisesti täällä Suomessa. Kaupungin kautta saimme hyvän mahdollisuuden tulla näihin tiloihin ja kaupunki on ollut meillä mukana tässä kasvamassa, tilojärjestelyjä suunnittelemassa ja myös avustamassa sitten erilaisissa rahoitus- ja muissakin tärkeissä asioissa.